Fisikella ykkösruudussa. Urallaan ensimmäistä kertaa. Tämä on hänelle 35. Formula 1:n MM-osakilpailu. Yksi paalupaikka, yksi nopein kierros, 35 pistettä ja sitten me pääsemme seuraamaan. Näin valot vaihtuvat, pääsemme seuraamaan Schultzbergin eli Spielbergin kaupungissa sijaitsevan radan kuvioita. Lähtökiihdytys. Leveyttä on vaikka kuinka paljon. Sen jälkeen kärkiautot nousevat tuonne korkealle mäen päälle. Sieltä taitetaan jyrkästi oikealle. Näin. Ja sen jälkeen tasainen, hyvä baana odottaa lähestulkoon täyden suoran mitan. Siinä on lähestulkoon kilometrin verran suoran pätkää. Ei nyt aivan lähestytä remusmutkaa. Noustaan radan korkeimmalle kohdalle aivan tuota pikaa. Tuolta noin. Näin olemme David Coulthardin kyydissä. Siellä menee muutama auto hänen edellään. 13 autoa. Tässä remusmutka. Ja asiantuntijat veikkaavat, että tuo mutka saattaa olla se ratkaiseva mutka. Kenties lähtökiihdytyksessä ja ensimmäisellä kierroksella. Siinä Mika Salo. Hänkin tulee remusmutkan ohitse Frentzen. Irvine, Ralf Schumacher, Panis ja koko joukko. Sen jälkeen tullaan alamäkeä. Tasaista, turvallisen oloista näköistä baanaa. Tullaan radan Gosser-mutkaan. Sen jälkeen lähestytään Niki Lauda-mutkaa. Nopeudet ovat tuossa Gosser-jarrutuksessa 280. Tuo mutka mennään jopa noin 100 kilometrin tuntinopeudella. Siinä Niki Lauda-mutka. Ja tuo mutka uskalletaan ajaa Tyrellin ilmoittaman arvion mukaan noin 160 kilometriä tunnissa. Sen jälkeen ollaan jo radan puoliväli ohitettu kirkkaasti. Lähestytään viimeistä kolmannesta. Lähestytään sieltä sitten Jochen Rindin pitkää kaaretta. Siellä yllättävän kaukana on Jacques Villeneuvin auto. Hänen takaansa tulee myöskin sitten tuttua väriä David Coulthard. Hän tulee lähtemään siis 14 ruudusta ja on ehdoton jokeri. Tässä tämä pieni metsikköalue. Siinä näkyvät Fisikella, Alesia, Häkkisen kypärä vilahtaa siitä Schumacher. Kaikki lämmittävät renkaita. Vinhaan tahtiin pyörittää autoa niin, että renkaat olivat mahdollisimman hyvässä kunnossa, kun starttivalot sammuvat. Erityisesti David Coulthardilla on tarve vatkata, jotta hän pääsee iskemään startissa niin monen auton ohitse kuin suinkin mahdollista. Kärkiautot lähestyvät jo lähtöruutujaan. Tuolta pudotaan jyrkkää oikealle kaartavaa pitkää kaarrosta. Se on nimeltänsä Jochen Rind. Ja sitten kauden 10. Formula 1:n MM-osakilpailu. Huippujännittävä tilanne, kutkuttava jännittävä tilanne. Ajoiko Schumacher ylitse tuon lähtölinjan? Vai saiko hän autonsa tuohon lähtölinjalle pysäytetty oikealle kohdalle? Toivon mukaan tästä kilpailusta selvitään ilman. Kyllä hän sai sen. Se on valkoisen viivan tuolla puolen. Selvitään ilman kärhämöintiä yli nopeuksia varikolla tai sitten varaslähtöä tai muuta. Toivottavasti tällaiset rangaistukset eivät sekoita tätä kilpailua. Valot syttyvät yksitellen. Itävallan Grand Prix. Ja sen jälkeen viimeinen viides valo. Jälleen tuo perinteinen sekunnin hiljaisuus ja kaikki irti. Autot kääntyvät. Kohta ensimmäiseen mutkaan. Fisikella loistava lähtö, mutta niin sai Häkkinenkin. Aivan mahtava lähdön. Häkkinen yrittää jo päästä Fisikellan ohi. Se onnistuuko hän? Onnistuu! Onnistuu! Hyvä Mika Häkkinen! Mika Häkkinen nousee kärkeen. Aivan loistava, mutta sitten onko David Coulthard, joka pyöräyttää itsensä? Kyllä. Ja pyöräyttää monet muutkin tuolta ulos. Ei taida olla. Siellä on ainakin. Onko Tuero? Sitten siellä oli kaiketi Rosset vai takakin jompikumpi. Mutta Häkkinen ensimmäisenä tuonne kartteeseen ja Schumacher kakkosena. Siinä on meille kovin taistelu, mutta ja taas rytisee Dinis. Ja nyt ai, on, ja siinä sai David Coulthard siipeensä. Nyt oli David Coulthardin vuoro ottaa tuossa oikein kunnolla siipeensä. Huikea taistelu maailmanmestaruuspisteistä. Itävallan Grand Prix ja Schumacher yrittää kaikin keinoin päästä Häkkisestä ohitse. Mutta nyt Mika, pidä pintasi kuivalla kelillä. McLaren on lyömätön tällä radalla, mutta saattaa olla nyt niin, että Schumacher on varustanut autonsa ja turva-auto tulee radalle. Ja Mika tavoittaa todella paikkaan huonon lähden. En oikein nähnyt, mitä siinä tapahtui, mutta kun ensimmäinen kolmannes radasta on ajettu, niin Salo on pudonnut sijalle 18. Todella sääli. Oi harmillista. Siinä tuota en myöskään katsonut, että mitä siinä oikein tapahtui. Jännitys keskittyi tuohon Häkkisen suoritukseen. Siinä taitaa olla Salo. Ja nyt sitten jonkun auto pöllyä siellä jo moottorista tulee. Se on Dinisin auto. Ja nyt näkyy tuo lähtötilanne vielä uudelleen.
Fisikella ja Alesi ovat menneet. Häkkinen tulee tuossa. Ei vaan, nyt mennään turva-auton perässä jo. Kyllä. Nyt mennään turva-auton perässä ja siinä on sitten Fisikella kolmantena. Paritsola 4, Alesi 5, Irvine 6, Frentzen 7, Ralf Schumacher 8, Damon Hill 9 ja Jos Verstappen 10. Se on tällä hetkellä järjestys ja David Coulthardin auto laitetaan uutta etusiipeä ja muuta hebeliä kiinni. Se on aivan selvää, että kun hän lähti noin takaa, eli puolivälin tuolta puolen neljännestä tosta ruuun. Ja haluamme, että tuli varikolle. Eli ilmeisesti joku on osunut häneen. Saattaa olla, että hän sai kolhuja tuossa ensimmäisessä mutkassa jo. Nyt nähdään tuo lähtötilanne. Salo, seurataanpa Salon mustaa autoa. Sai huonon lähdön, sieltä takaa tulee Ferrari. Eva Frentzen. Siitä Irvine ja Frentzen, sinä ajaa Frentzen nyt hänen rinnalla ja ulkokautta vetää toinen Jordaninkin myös Salosta ohitse. Tuossa Salo vielä selvittää tuon mutkan todennäköisesti, vai tuleeko joku päälle? Ei tule, ei tule. Siellä on nyt sitten Dinis taitaa olla. Ei, kyllä siellä oli joku tummempi auto tai toinen. Vähän samanvärinen, siihen jäivät sitten nuo autot, neljä autoa. Salo sai pidettyä, tuossa lähtö menee aivan plörinäksi. Ja yksi auto jää, onko Dinis, joka jäi lähtöruutuun? Siltä vähän vaikutti. Mustan puhuva auto, mutta toisaalta tuolla tulee myöskin mustan puhuva auto. Siinä Häkkinen vetää loistavasti Fisikellan ohitse ja Alesi jää tuossa rytäkässä neljänneksi, jää peräti viidenneksi. Baricellokin taisi ohittaa hänet ja keitä olivat nuo, jotka tuossa kolaroivat? Siinä oli ainakin Minardi, ja siinä oli Herbert. Eli Johnny Herbert. Siinä oli Herbert, joo, näin oli ja sitten molemmat Minardit. Ja tuolta David Coulthard yrittää sisäkautta tulla tuolta, ei onnistu. Salo sai todellakin yllättävän vaisun lähdön, sieltä tuli Irvine sekä Frentzen hänen ohitseen. Ja Salo on edelleen varikolla. Näinkö sitten Salon urakka päättyy peräti jo ennen kuin se ehti kunnolla edes alkaa. Ja nyt sitten taitaa tulla vielä tuo tilanne. Siinä Dinis menee, hän on mukana kuviossa, tullaan tuonne remusmutkaan. Ei, kyllä tämä oli vielä lähtösuoran jälkeen ja mutka kyllä eri kulmasta katsottuna. Ja ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että 100% varmasti Toranosuke takakin oli vielä panisovat kilpailusta ulkona. Ja niin näyttäisi olevan tilanne myöskin Coulthardin kohdalta. Saa nähdä, mitä nyt sitten tuolla varikolla saadaan hänen autoaan korjatuksi. Siinä näkyy nyt sitten vielä tuo Coulthardin tilanne. Ei vaan tuossa tulee. Aha, siinä Salo sai. Joku osuu häneen. Kyllä, takapäin toinen Jordan autosta. Ellei peräti ollut tallitoveri. Ja tässä toinen osuma. Eli Salolla Salo osui itse asiassa David Coulthardin yrittäessään kääntää autoa menosuuntaan. Ja Salolla on oikea takarengas tyhjänä tuossa tilanteessa. Kyllä, ja mahdollisesti ripustukset hajonneet. Kyllä, Salo keskeyttää kilpailun, nyt se on selvä. Oi, harmin paikka. Siinä vääntyivät niin pahasti nuo. Mutta ripustukset todennäköisesti meni tuossa, kun hän yritti kääntää autoa menosuuntaan. Ja se oli Dinis, joka ajoi päälle. Käsittämätöntä, kyllä. Tallitoveri. Erittäin nolo tilanne. Siinä oli Vilnöä vielä tuossa tilanteessa. Onneksi näitä hidastuskuvia tästä tulee tuossa. Tuo Salon ja Coulthardin osuma toisiinsa. Loistavaa aikaa jo. Menetti täysin merkityksensä.